50 vuotta sitten niin kalevalaiset naiset halusivat tehdä semmoisen helkakulkuen. Ja sitä järjesti Ines Laitinen-Sandberg ja sitten sinne osallistui aika iso määrä nuoria naisia siihen kulkueeseen ja siihen ohjelmaan. Ja siitä sitten virisi tämmöinen ajatus siitä, että kalevalaiset naiset, jotka on vanhempi yhdistys, voisi järjestää nuorisotoimintaa. Ja sieltä sitten sai alkunsa Helkanuorten ryhmien harrastaminen. Ja kun asiat on tulospurkissa, jäännön laukka laputtaa ja oven kolmilla. Mitä te teette siellä Helkakerrossa yleensä? No, leikitään ja jotain. Leikitään ja joskus harjoitellaan esityksiä. Minkälaisia ne esitykset on? No, aika semmosia helppoja. Jos yksin tarvii sanoa, niin tarvii sanoa tosi vähän. Hei tytöt ja Severi, avataanko Sarkon kannat? Laululaatikot avataan. Avataan! Sieltä löytyy lörpötystä. Lörpötystä! Kerittelen pään kerältä suorin laulut sommelolta. Hui hai ja karkasi kerältä virret suorin laulut sommelolta. Oi japsain ja huostaani tuolta on yksin, kaksin, kolmin, neljin, viisin, kuusin viimeiseltä. No, Helkanuorten liiton toiminnan ajatuksena on se, että me haluttaisiin pitää perinnerunoutta, lausuttua runoutta elävänä ja viedä sitä tavallaan sitä runoa ja sen esittämistä eteenpäin, mutta yhä enemmän me tehdään paljon muutakin ilmaisun kanssa olevaa, eli me leikitään ja lauletaan, mutta tärkeää on se, että me harjoitellaan sitä esiintymistä ja sitä runon lausuntaa. No, kerran kun mä olin esittää aika monta kertaa, kun mä oon ollut esittämässä, niin mä oon soittanut rumpua siinä, niin se pää on lähtenyt siitä rummun irti, niin se lähes kattoo siitä. Monta vuotta olet ollut Helkoissa? Minä en itse muista, mutta voi olla... Saman verran kuin minä. Minun mielestä minä olen ollut vähän aikaa sinua kauan. Ei kun yhden vuoden enemmän kuin minä. Mitä sä tykkäätte kansallispukujen pitämisestä? En mä paljon tykkää, se kutittaa niin paljon. Sama on. Onkos teillä niin kuin meillä? Meillä on yhtä, meillä on toissa. Paljon vekkulin veroissa. Hame alla, viita päällä, keskellä hopea vyöhyt. Tämä harrastus antaa sellaista pääomaa sitten jatkossa, niin kuin eväitä aikuisuuteen ja nuoruuteen, jota mistään muualta ei saa. Kun matkustaa ulkomailla, niin on erityisen hienoa se, että osaa kertoa siitä omasta kulttuurista ja perinnöstään ulkomaalaisille. Se on kiinnostavaa, se tekee meistä niin kuin tavallaan ainutlaatuisia.